Tervetuloa seuraamaan Matusvarren härvellit. Tänään me rakennetaan vähän erilainen. Mä lupasin rakentaa kaverille. Hänellä oli tommonen nykyaikainen Nexuksen kotelo, joka nyt on tuolla. Ja hän halusi, että se siirretään semmoiseen 90-luvun alumiinikoteloon. Toi 90-luvun alumiinikotelot ja 90-luvun tietokonetekniikka oli sellaista, kun nämä ensimmäiset modiosat tuli, niin laitevalmistajat testaili vähän kaiken näköistä. Ja ne standardit ja kaikki ne jutut oli vähän semmosia vähän erikoisia. Eli jos joku nauraa teidän sateenkaari valoille, niin mä voin sanoa, että 90-luvun modivalot sun muut olivat paljon, paljon kornimpia. Ja tuo. Mutta onko semmoiseen 90-luvun koneeseen hieno iskeä nykyään koneen osia? Ei. Onko semmoiseen alumiinikoteloon ylipäätänsäkään, onko se kiva kotelo? Ei. No suostuinko mä tähän projektiin? No joo, koska minä. Ja toi, se kone itse asiassa pyörii juuri tuossa ja tuossa näkyy hänen taustakuvansa, koska minä testaan sitä kanssa lähtee käymään. Ja muisti juuri nyt äsken, että en muistanut kytkeä kortinlukijaa paikalleen. No, mä tein se tuossa vähän myöhemmin, kun hän tulee noutaa koneen. Tai mä vien sen hänelle, niin mä pistän se paikallis, kun se joku yksi pistoke. Mimmosta oli tosiaan sitten tehdä sleeperikone niin sanotusti? No, alumiinikoteloissahan ei ole mitään muuta ongelmaa muuta kuin se, että se on alumiinia. Sä et saa mitään kiristää, kauhea hampaatirves, koska siitä menee välittömästi kierre, ja sit se on aivan paskaa. Toinen mikä on se, että tuolla kotelolla, kun sä purat kaikki pois, niin se rupeaa vähän varppailemaan. Se elää. Ja se elää sellainen paljon vittumaisemmin kuin pelti elää. Ja toi. Ongelmiin, mihin mä törmäsin, te näette sen tässä videolla sitten, ongelmiin, mihin mä törmäsin, oli, että joku oli pistänyt superliimalla emolevyn nämä taustaruuvit kiinni. Olivat vissiin vetäneet kierteet hajalle. Ja se oli superliimallakin, ja mulla oli pienimuotoinen ongelma pistää tätä uutta emoa paikalle. Plus, näytönohjan, mitä ei tosiaankaan ollut suunniteltu siihen, että se tungetaan tohon koteloon, ja toi kotelo ei ole tosiaankaan suunniteltu siihen, että siinä tungetaan joku tavarajunan kokoinen Nvidia, niin joo, se vähän sopi sellainen epämukavasti. Mutta ei hätää, mä sain kaiken pistettyä ihan niin kuin spot on, hienosti paikallensa. Ja tuo. Ja miltä kone nyt sitten näyttää? No, ilmeisesti siinä oli jotkut valot, mitkä mä kytkin päälle, mutta en mä ainakaan nähnyt, että on mitään sytty. Siellä on kahdet siniset valot, eli periaatteessa toi on vähän niin kuin robottiversio vanhasta pornotähdestä. Mä voin näyttää teille siitä vielä tuossa lopuksi sitten kuvaa. Mutta näytetään tää rakennusvideo ja niin edelleen. Joo.
No niin, se oli sellainen laite ja toi sopimus oli kaverin kanssa, että kun mä saan sen koneen tehtyä, niin mä saan pitää osat. Ja aloitetaan yksinkertaista osista, mitä jäi, oli ID-kaapelia. Paljon ID-kaapelia. Sitten siellä oli kortiluki. Tämä on näitä 90-luvun kortilukia. Nämä on itse asiassa päteviä vehkeitä vieläkin aina. Tämä on sarjassamme sitä sarjaa, mikä ei ole pätevä, koska tämän... Siis mä tykkään niistä, kun mä otan vaan pistokkeilyä paikalle. Nämä on vähän semmoisia, että mä en vähän miettiä, missä kohtaa menee mikäkin linja. Mä en tykkää siitä hirveästi. Mä tiedän, että tämä kuva väreillä johtuu tuosta kamerasta, tuosta mun valaistuksesta, niin mä olen hyvin pahoillani. Sitten siellä oli siinä koneessa, oli tällainen virtalähde. Tämä on Herology Electric Co. Ltd. Worldwide Famous Power Brand. En ole koskaan kuullutkaan. Tämä on oikein maksimissaan 300 wattia, mutta yhdistettynä 180 wattia. Eli mikä ihan valtakunnan toi tehokkain. Sitten... Se oli tietysti kortit, ylimääräisiä kortteja. Siellä oli TV-kortti. Mä en ole ikinäkään henkilökohtaisesti käyttänyt koskaan TV-kortteja. Minun mielestäni nää edes toimikkaa enää. Tässä oli kaukosäädi. Mahdolliset kaukosäädit ne ei ollut. Ja mä jätin ton silmän tonne koneeseen. Itse asiassa mä en ottanut siitä irti. Kyllä se kone on niin tuolla. Te ette vaan näe sitä. The best TV for your PC. Win TV from Haubauge. Mä en tiedä, tekeekö Haubauge enää, niin toi yhtään mitään. Mut joo, TV-kortti, jee. Taas yksi kortti läjään sinne laatikkoon, mitä mä en tarvi. Sitten siellä oli näytöohjaaja. Ja toi, tää on 3D-klubi, mun täytyy vähän... 3D-klubi, Radeon 9550, 256 meganen ja toi AGB-väylä. Ja mä voin sanoa, että näitä Radeonin 9-tonnisia PCI-väyläisiä näitä, niin mun oli pakko heittää yhdessä vaiheessa näitä jo vähän roskiinkin, koska näitä vähän oli. Mutta toi, mä en itse asiassa tiedä, mitä mä näillä kaikille vielä teen, että kyllä mä joku pienä projekti edes keksin, mutta en just tällä hetkellä. Sitten tietenkin siellä oli Jeesuksen entinen DVD-asema. Ideläinen. Tää oli itseasiassa kyllä CD-asema, se oli vähän semmoinen tosi vanha löytö, mutta toisaalta se DVD, ei se ole ihan mikään ollut. Sitten meillä oli tietysti siellä prossu. Tää oikein tämmönen vanhakantainen prosessori. Tää oli, sit mun tuli taas katsoa mun lunttilappu. Tää oli AMD Athlonin XP 1.9 gigahertz, eli tää ihan mikään niin kuin valtakunnan nopein ole. Mutta hauskinta on se, että huomatkaa, mä näytän tää kameraa lähemmäksi, huomatkaa, että mä en oo pyhjennyt tota. Mä otin tän näköisenä pois ja mä mietin sitä, että missäköhän se mahtaa olla se jäähdytys tahana tästä. Se on itse asiassa tässä ympärillä. Ja se on aivan kovettunut. No, te voitte tietysti kuvitella, että sitä voisi olla tässä jäähdyttimessä. Tämä jäähdytelmä mun mielestä vähän cool. Tämä on Nexuksen. Tämä oikein modi jäähdytin. Voi että, tämä on vähän hieno. Mutta mä voin sanoa, että mä en ole ikinäkään nähnyt näin siistiä kupariosaa tässä. Te näette heijastukset mun kamerankin. Noin. Siis tämä on tosi siistiä. Tässä ei ole latiakaan, niin tahnaa. Mä en tiedä mikä siinä on. Tai jotain rasvapohjasta siinä on siis hirveä. Hirveätä, en tiedä. Emolevy oli itsessään tämä, jonka otimme sieltä alumiinikotelosta pois. Tämä on S-Rockin, mihin menee soket. 462 prosessorit ei löydy ihan Jimiltä enää nykypäivänä. Ja tässä oli
giga 500 megaa keskusmuistia. Niin paljon kuin mun hotsittaisi heittää tää lautaroski, koska päällä edes pyöri Fortnite. Doomi pyörii. Se vanhempi. Mutta toi. Sen takia, koska mä tällä ei tee mitään. Tää on niin vanhaa tekniikkaa. Mut mä mietin just, että voisikohan tästä tehdä kenties, en mä tiedä. Ehkä tulevaisuudessa me voitais rakentaa jonkun sortin vaikkapa emulaattorikone, koska tässä on just sopivasti tehoa semmoiseen. Tää ei oo mikään kauhean, no en mä tiedä, mun Raspberryssä on varmaan enemmän potkuu kuin tässä, mut sit taas tää vois olla kiva. Jos se muuta, me voidaan pistää tää Deathwagoneen ajotietokoneeksi, koska miksei. Se olisikin mielenkiintoista. Ja tuo, eikös niin väliä olisi joku pöllis, koska kyllä sit niinku tarpeeseen veisi. Mutta, en tiedä, minä kiitän tietenkin osista aina, vaikka nämäkin ovat nyt sitten hivenen mun matkaa vanhoja osia, mutta hei, en mä kato giftiä hevosta suun. Tulevissa matusvaran härveleissä meillä on, näkyy tuossa nyt, mihin mun sormeni osoittaa, eli tuolla hyllyn päällä. Näkyy tuo mustakone, se on vanha suomalaisvalmisteinen Wingsi. Minun ideani olisi valmistaa sitä sleeperikone. Vähän niin kuin tämä, kun mä tein tämän alumiinikoneen. Mä haluaisin tehdä, palauttaa tuo suomalaisen kunniakkaan koneen uudelleen käyttöön. Mutta se on sitten tulevien matusvarahärvellien projektia se. Mutta mä olen ollut matusvare, tää on ollut matusvaren härvelit. Mä toivon, että te olette nauttineet tästä videosta. Jättäkää kommenttia, tykkäyksiä, tilatkaa kanava, koska se auttaa mun elämääni hyvin paljon. Ja se on moro.